Homma hoidossa. Ei Pellekaan. mitään hätää, asia on sillä tavalla, että homma on hoidossa. Missä? Homma on puussa. Anteeksi, missä? Puussa. No miten vitussa se pääsi puuhun? Mitä se tekee puussa? Sitä ei tiedä, koska tänään on torstai. Ai, mä luulen, että nyt on lauantai. Mäkin. No Jano, Ei kun nyt on jo sunnuntai, vittu mä oon tyhmä. niin. Sä Oot tyhmä. sä aika tyhmä. Ei voi vittu Mä niin. backstappaa tota homoa niin kovaa, että mä jakkelin meni sen perseen. Perse hikeä naamalla. Mut siis sehän nyt on ihan normaali käytäntö. No niin, no. Mitäköhän vittua mä selitän? Niin. Ihan sama. Ai sama. Nyt aletaan chimpaloimaan heittäkseen. Simpaloimaan hei. Älä rupee tohon. Älä rupee tohon. Älä rupee tohon hommaan. Älä. Siis ihan oikeesti jätkä, nyt sä olet hiljaa. Mut hei, sä voisit mennä ja ottaa vaikka isältä poskeen.